122 GHz. Kyllähän sitä lukee, mutta eikö se ole vähän... Foxtrot Tango, CQ 122 gig. CQ 2.4 mm. Se tuossa matkalla happanisee. CQ. No niin, H2 FTG kautta Paavo, H2 Arnur Heemeli kautta Paavo. 59 ja klikkiä kuuntele. Joo, ei kai IFRkin kyllä mitään. Joo, mutta ennen kuin vaihdat, niin aina raportti. Mitäs se olisi sitten? 599. No ei ne ole 599, kun ei tässä olisi CV-verkot. No, mikäs se olisi tässä silleen? Te kuulette kyllä minun toivomaiset minämellä. Saatte raportin 5-5. No niin, kiitoksia mainiosta raportista. QTH täällä Padasjoki ja nimi on Mikko, kuuntele. QTH myös kutsun operaattorin Niiron operaattori on Ismo. No jatko portable vai kiinteä? Portable toistaiseksi. No niin, kiitoksia. 7.3, onko moderia?